Vauvanukke! No hei, Pipsa! Mitä sinä oikein teet? Minä teen äidilleni käsikorun syntymäpäivälahjaksi. Hienoa, Pipsa! Me autamme sinua Emman kanssa. Lisätään vihreä mansikkahelmi. Hyvä, Emma! Kiitos! Näetkö, Emma, miten hienon käsikorun me teimme kolmistaan Pipsan kanssa? Kiitos Emma ja Anna, että autoitte tekemään syntymäpäivälahjakorun äidille. Pipsa, kaunis lahja tulee pakata kauniiseen lahjapakettiin. Näin kaunis paketti. Äiti kyllä ilahtuu. Pipsa, lisätään lahjaan vielä kukkakimppu äidillesi. Miten ihana idea. Mennään poimimaan kukat minun kasvimaaltani. Emma, tule! Ennen kuin menemme ulos, puemme takin päälle. Noin, Emma kulta. Nyt olemme valmiit. Mutta missä kukat on? Voi ei. Täällä on pelkkiä vihanneksia. Pipsa, älä huoli. Me teemme äitipossulle vihanneskimpun. Porkkana ja maissi. Vihreä paprika. Munakoiso. Voi miten loistava pikku apulainen meillä täällä on. Ei. Ja kaali. Pipsa, mennään takaisin kotiin. Mennään Anna. Seuraavaksi pitää pestä vihannekset lavuaarissa. Nyt teemme vihanneskimpun näiden tikkujen avulla. Millä me sitoisimme vihanneskimpun? Kauniilla rosetilla. Rusetti on hyvä idea. Ja nämä lehdet sopivat täydellisesti. Hyvä, Emma. Kiinnitetään lehdet. Mahtavaa. Ja nyt sidomme keltaisen rusetin. Äiti tulee todella ilahtumaan. Hyvä, Pipsa.
Tulkaa sitten tänne, niin syödään yhdessä syntymäpäiväkakkua. Äiti, hyvää syntymäpäivää! Tässä on sinulle vihanneskimppu. Oi, Pyksakulta, miten ihana epätavallinen kimppu. Porkkana tuli kuin tilauksesta keittoa varten. Tässä ei ole vielä kaikki. Mennään syömään kakkua. Tule! Mennään, kultapossuseni! Lisätään kakkuun kynttilä. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea äiti possu, paljon onnea vaan. Äiti, tämä lahja on meiltä kaikilta sinulle. Hyvää syntymäpäivää, rakas äiti. Oi, miten ihanat helmet. Kiitos kullan nuput. Ai, minä olen onnekas äiti, kun minulla on näin ihana tytär. Äiti possu, puhalla kynttilä, niin syödään kakku. Leikataan ensin Emman pala. Emma on ollut tänään kärsivällinen. Tässä on syntymäpäiväsankarin kakkupala. Kiitos rakkaat ystävät, että järjestitte minulle näin hienon syntymäpäivän. Hyvää. Vietätkö sinäkin lelujesi syntymäpäiviä? Me näemme vielä. Näkemiin. Maista, Emma.